Rentous plus helppous plus katsastus. Yhteistyössä. Hetki liedes. Matsi alkoi ihan lupallasti tänään, mutta paukut ei ihan riittänyt loppuun asti. No ei joo, pelattiin. Ja hyvä eka erä. Tokassa erästä Tepsi nosti peliä ja me ei pystytty siihen vastaan. Että, jäätiin vähän jalkoihin siellä toisessa erässä ja kolmannessa yritettiin taistella. Mutta Tepsi oli kyllä, en nyt ihan ton verran parempi, mutta oli kumminkin parempi tänään. Nyt alkaa olympiataukko. Mitä sun mielestä siellä sitten tauon aikana tehdään ja mietitään, että saataisiin kauden loppumatsit näyttämään paremmalta? No ei tässä nyt, täytyy huilata hyvin ja saada vähän ajatuksia pois jääkiekosta. Ei ole kovin rentoa toi pelaaminen tällä hetkellä. Vähän huilia katseet pois, tai ajatukset pois jääkiekosta ja sitten tullaan vääntämään noin 5 peliä tuohon ja playerit. Se on kumminkin loppupeleissä ihan sama, millä paikalta sinne playoffeihin mennään. Et 10 paikaltakin ollaan voitettu mestaruuksia. Ei tässä kannata panikoida, mutta peli se on selvä, että peliä täytyy saada paremmaksi. Se on juurikin. Täältä itse paikan päällä katsomassa katsottuna sun ykkösketjun laitan nostaminen, niin näytti ainakin pelillisesti ihan hyvältä, että toimija oli erittäin aktiivisia. No joo, yritin tuoda siihen omia vahvuuksiani ja riittää kiekkoja Ramulle ja bändille, että pelattiin ihan ok, mutta palkinto jäi puuttua. Tietysti paikkojakin meillä oli, että maali olisi tehnyt.